Oikeesti mä en kestä. Elonin nössö. Enkä oo. Herään. Mitä? Mä vaan tauluja. Ei siis oikeesti kato sitä. Sillä ei oo edes silmiä. Mulla on meille salainen käytön meidän seuraavaan kummituspaikkaan. Sä saatat jopa tarvita taskulamppua. Viivi, ei oikeesti mennä. Mitä? Joo. Mä menen noin kovaa vauhtia. Viivi, oikeesti, oliks tää lyhyen? Se ovi on tässä jo! Ai tää? Joo. Siis oikeesti tää on se ovi. Mikä tunneli tää on. Jos täällä on jossain kummituksia, niin täällä aivan varmasti on jotain. Täältä löytyy kellarista Ylen tämmönen museo, johon on kerätty kaikkia vanhoja esineitä ja sellaisia. Siis oikeesti minkä reitin sä oot valinnut tänne? Täällä joutuu niinku kyykistää ja... Niin nyt! Miten me tiedetään, että täällä ei asu niinku mikään muu täällä käytävällä? Kuka täällä nyt asuis? En mä tiedä, joku Ylen kummitus. Ollaanko menossa tonne? Se mikä... Mitä? Siis tää vanha kauppa. Täällä on niin paljon kaikkea, mitä ihmettä siis oikeesti nääksää, Viivi. Karkkia, näitä on vaikka kuinka monta tämmösiä vanhoja. Mulla on pakko maistaa näitä. Miten näitä on? Suomalaista aurajuustoa ja lasipurkissa sille ja mitä ihmettä. Ihan super söpöt kengät. Elo, ihan sinko söpöt. Elo! Miten näitä juustoja voi olla vielä täällä? Oh, näitä voi tehdä ihan niinku mitä vaan. Oh, mulla on pakko tehdä näistä jotain. Noi karkit näytti niin hyviltä siellä. Oho. Okei, täällä on vähän pimeämpää. Oh, wow. Se oikeesti nyt... Viivi, sun kannattaa haluaa katsoa näitä. Täällä on lankaakin. Täällä on kaikki lankaa. Tuolla se hössöttää. Ihan sama. Mä jatkan nyt omaa retkeä tänne suuntaan. Ja kahvia. Nää kahvit on kaikki tosi pieniä. Ehkä ihmiset söi vähemmän tai joi vähemmän kahvia silloin. Siis Viivi, se on pakko tulla maistaa ne tomaattisillejä. Viivi! Viivi, missä sä oot? Viivi! Täällä on vaan pelkkiä kankaita. Siis hyi kamala! Ton silmät on ihan sairaan ällöttävät. Ihan sama, mä en jää pidemmäksi aikaa tänne. Mä jatkan mun reissua pidemmälle. Oikeesti mä pelästyn, jos sä hyppäät jostain. Hyi, täällä on jotain sahoja ja piikkejä. Joo, sulla ei ole edes hampaita. Täällä on ystävämme Pete. Sano moi. Mikä tää on? Hei, täällä on joku ihme kidutustuoli. En ehkä mene istumaan siihen nyt. Hei, onks tää apteekki? Täällä on kyllä juttuja, mitä mä en ole ikinä nähnyt ennen. On tommonenkin laatikko. Siis mä en tiedä, tää näyttää semmoselta postilaatikolta, mutta siinä on joku lääkärin juttu. Ehkä se oli joku, mitä apteekissa oli, että siihen voi laittaa semmosen kirjeen ja hakee lääkettä, en mä tiedä. Oikeesti mikä määrä kirjoja. No niin koristeellisia nämä kaikki esineet ja toi lamppu etenkin, mikä on mun lemppari. Mä en oikein osaa sanoa, että mikä tässä tunnelmassa ja tai ylipäänsä näiden tavaroiden ulkonäössä tekee sen, että joku näkee nämä pelottavina. Tai että miksi vaikka vanhat valokuvat tai maalaukset on pelottavia jonkun mielestä. Tää fiilis, kun istuu tämmöiseen koristeelliseen penkkiin. Okei, vau. Mä oon aina halunnut testata kirjoituskonetta. Okei, mitähän mä kirjoittaisin Ellalle? Okei, joku arvotus. Okei, ainakin tää toimii. Nyt ei saa tehdä virheitä, koska sit täytyy aloittaa alusta. Hei, täällä on hieno vanha kassakin. Tässä on markkoja. Siis, niin, no ei tietenkään ollut euroja Suomessa vielä. Onpa hieno. Onks tää jotain myrkkyä? Häh,
kysymysmerkki. Onneksi tässä on vaan jotain pölyä. Ei. Joo, totta kai oli pakko tulla tänne ja rikkoa heti jotain. Mitä täällä tapahtuu? Mä olin täällä katsomassa näitä ja totta kai mulle käy näin, että tää vaan tipahti maahan. Ja... Sanotaan vaan, että kävi pieni vahinko ja... Niin kai. Mut hei! Mikä tää on? Tai siis, kyllä mä tiedän mikä tää on, mutta... Mitä se tekee täällä? Se on vaan luuranko. Siis mä oon vaan miettinyt sitä, että millä tavalla nämä kaikki mahtuu mun sisälle. Mä en halua koskea sun, sori kaveri, sun naama näyttää aika homehtuneelta. Leukaluu, lonkkaluu, kyynärluu. Elo, ei se ole yhtään kiinnosta, että täällä on kokonainen luuranko. Joo, niin onkin hieno. Pete on hyvässä kunnossa. Pitäisikö meidän lähteä? Mennään, mut mä tein sulle tällä teen arvotuksen. Okei. Oota, pidä tätä. Joo. Mikä se on? Siis, ihan arvotuksiin kuulu kirjoittaa sitä vastausta. Tässä on se vastaus. Elo, kirjoitiko sä tähän sen vastauksen? Miten mä tekisin niin? Mikä se on? Elo, sä ihan varmaan, sä nyt vitsailet vaan mun kanssa. Miten mä vitsailisin? Mä olen katsomassa tuota... Etkö sä kirjoittanut tätä? Jo. Okei, hei, me ei jäädä nyt miettimään sitä, että kuka tän teki. Me lähdetään nyt.